No, mitä sä ajattelit lauantait viettää? Miten vain? Niin, mitä sä ajattelit tehdä tänään? Mä tiedän, mä ainakin juon tän pois. Aa. Ajatteliko sä saunaan mennä? Ei, mä menen saunaan, ei. Okei. Okay. Mitä sä teet työksessä? En mä kerro, mut työtä tehdä. Tienaan sä paljon rahaa? No, kohtalaisesti. No, haluaisitko sä lähettää mullekin rahaa? Ei. Miks? En mä tunne sua. No, me voidaan tästä tutustua, sit sä voit lähettää mulle rahaa. Joo, kyllä. Ei se oo, näin se. No se on se. Oh. Missä asut? Suomessa. No niinku mi... niin. Niin mikä kaupunki? Mikä kaupunki? Suomi City, Finland. Mikä vitu... Mikä kaupunki? Suomi City, Finland. Voi helvetti, vaikka se kaupunkia. No vaikka Perämiehen joki. No vittu sä näytät olla vaikka sä lähden Perämiehen, taista paskaa. No niin. Joo. Perämiehen joki. Joo, mitä joo. Perämiehen joki. Mä tiedän, onks siinä musta paikkakunta.